somehirmuita asetuksia laitettua ja veskari lähti yllättäen pullan perään, niin joka mä pelaan yksin tai sitten odotellaan hetki, että tästä ei pelaa. Morjesta! NRK-kausi alkanut tuossa jokunen päivä sitten ja uusi NRK tullut tuossa viikko pari sitten, niin mä ajattelin nyt kokeilla Epun kanssa, että miltä tämä uusi NRK vaikuttaa ja tehdä tässä semmonen niinku arvio, että onko tämä hyvä vai kannattaako sitä ostaa vai ei. Ja tämän arvion mukaan sitten teette teidän ostopäätökset todennäköisesti, niin kannattaa katsoa koko videon läpi. Ja lisäksi myös siis arvio toisen pelitaidosta, että voitte tehdä sitten vaikka tuloksen mukaan niin arvio meidän pelitaidoista. Minkä joukkueen sä otat? Mä otan Florida Panthers. Miks? No siellä pelaa mun yksi lempipelaajista Oliver Ekman Larsson. Mikä sä otat? Pitäisikö mä otan varmaan Anaa. Joo. En oo ikinä siis pelannut millään muulla joukkueella enää. Se oliko tosiaan näin, että Oliver Ekman Larsson on sun lempi jääkiekkopelaaja? Kyllä. Ja varsinkin tällä kaudella, kun pääsikin ekaa kertaa hyvään joukkueeseen. Joo. Aika perinteinen valinta. Just kaikki junnut käytti kysyä, niin ei enemmän sitä mättiä, eli sitä noista tykkää. Niin sä et kysy, kuka mun lempipelaaja? Joo. No, kuka sun lempipelaaja on? Ehkä toi Trevor Zegras. Okei. Onko se hyvä? Joo, tai siis Getzlaf oikeesti, mutta se lopetti, niin ei se ehkä enää muuta pelaaja. Se on all time favorite on Getzlaf. Vastaisitko nyt tähän heti mun tosta ylivoimajatkaista, niin eka maali. Tää on just tätä, kun kauan eka peli, niin vähän ajetaan vielä. Hyvä Sergei, Sergei hyvä nois. Vittu läpi jo. Ei, laukoo ja tuli yksi Asplundi mulla suusta äsken. Niin no joo, tää on vielä 0-0 sen takia, kun mä oon ekan kympin väärillä ohjan asetuksella. No niin, ei mitään. Mä katson nyt, että mulla ei kuitenkin pysy noin. Niin. No sä et vielä tiedä. Totaalinen hallinta. Sen sä tiedät, että kun sä et ole pysynyt kiekkoon, niin se on vielä vähän avoin sulle. Kamailla. Ihan niin paljon. Ja kuka mukaan kuin Oliver Ekman, niin... Keskusta kiikissä. Menee mieleen. Miksei saa sitä kiekkoa haltuun? Aina sieltä jää kuitenkin. Joo. Se on muuten kai yks, että tässä ei saa tehdä mitään vittu eikä kellekään. Noin peska. Joo. Juu. Hienot nää tuuletusefektit tässä. Oh. Niin se kannattaa maksaa. Sanotaan Cam Fowler. Ne on aika monipuolinen. Ei mikään. Tosi hyvä kiekko, mutta ihan ok. Ja siis ajatellaan kukaan luistimella. Sitten tässä on tää Max Jones, joka on vähän niinku meidän Timi Kotka. X-stä päästään sitten jatkaan. Oot mä kato. Pysikö mä maalit kattoo heidät sitten oikeesti? Vittu, jos sä teko 10 maalia, niin ei varmaan ruveta kattoo. Viiden jälkeen ei ruveta kattoo. Sitten meillä on toi Heiska, niin vähän niinku toi Mason McTavish, tommonen superjunnu tulossa. Kuka se on niinku tota... Sitten se sun Trevor Zegras, kuka se voi? Ai, vaan onks mä sit sinkin toi Jackson Lacombe, koska sillä se on tommonen nuori ja sillä on toi numero 6. Mä oon sit vähän paremmasta. No varmaan, mä oon sittenkin Jackson Lacombe varmaan. Ja vastahyökkäys pelihän on se mihin tää... No sanotaan, että meidän joku Trevor Zegras on aika taitava nuori hyvä sentteri, niin Kaapo Siekki. Eka erä 2-0, mitä miettii? No heikkoa peliä, et maalinteko ongelma on nyt tässä organisaatiossa ollut pitkään, että... Joo. Ei ollut siis maalinteko paikalle päin vielä. No, ei, joo. Ei. Mulla on ollut koko niinku alkukausi äärissä vaikea. Joo. Ja tota... Ei 2-0, se ei oo paha vielä. Eihän se oo mitään. Eihän se oo säpässä mitään. Ei se oo mitään. On muuten tota... On muuten hankalampi tää puoli. Ihan ehdottomasti. Niin on. Puolustaminen ehkä silleen niinku suht samassa, mutta tämmönen niinku, en mä pysty tekemään mitään. Roori Niikes. Ei saa petoa ees. Ei saa petoa ees aikaiseks tosta. Ole hyvä. Nyt on täys paine. Eikä siltä ees näytä. Peris. Sikka. Ei herra jestas mitä laukauksia. Ei pääse vielä. Ai.
Onks tuolla piimää jaloissa? Ei. Tää päätyy vaan vaihtopäin. Niin sä oot voittaisit ikään kuin syöt vaihtoa. Tota niin. Jakob Silverberg, vähän niinku Hessu. Se on Hessu. Niin teki maali. Ei no ei se sit oo Hessu. Kolme maalia tästä tai tuohon vikaan. Sehän maholla. Ei oo. On ollut niin paljon paikkoja. Se on ajan kysymys vaan. Että milloin he lähtee? Tuntuu, että erät on niin lyhyt, että ei kenenkään päästä... Ei kenenkään päästä alueelle. Pöytöjä. Ole. Lähtenään pelattiin ja pidetään 2-0. Peli on 3-0. Ennen vanhaan... Ei periaatteessa voisi olla 3-2. Tää voisi olla maalin peli. Ennen vanhaan kun tuota... Silloin kun tää oli hyvä peli, silloin kun mä pelasin tätä paljon ja olin niinku hyvä tässä. Mm. Niin tuota... Silloin nää erät ja veskät toivio tai veto, jokainen saattaa näköjään mennä, niin... Erät minimit oli 5 minuuttia. Silloin kerivissä on ainakin hyvä maali toinen peli. Nyt on kerran päästä petäyttiinko vaan timerin pelissä. Ja noin. Ja kolmas laukaus. Ai niitä ei vieläkään suojaa tästä äksestä. Hei, mitä video on lähitaistelun ammattilainen trofi. Tsekas. Ah, niin toi ohjausmaali. Niin. Noitahan ei ole laskettu. Ei. Eli peli on 4-0. Viiden jälkeen sitten katsotaan hidastuksia. En mä tiedä, että mä oon näin huono. Oikeesti. Se on vaan hyvä. Vittu ihme touhua. Sitten ees myönnä tuli tahallinen. Vahinko. Niin oli. Tää loppu... Pitää hyökätä, vaikka ollaan alivoimalla. Tää loppu on kolikoheitto, että kummalle tää peli kääntyy niin tässä lopussa. Sassa tekee yhden peino. Katso, kun lähti. Oh, mitäs pitäis se ilmaveen? Vittu! Mä voisin tehdä ilmaveen oikein. Se ei päässyt maalin taakse vielä hieno kanssa. Shasha siitä. Oho, ja vielä protestoi tuolla. Nähän on niinku lyhyitä pelejä, niin pienetkin niinku merkkaa, no siis pienetkin virheiden merkkaa. Eikö se ottanut... Niin joo, tässä ei tuu tästä kamppaamista enää nykyään. Ei tuu. Mahurakin entinen Anaheimin mies. Mistä puikot herran kesken? Tää vikaminuutti on aina tasainen. Niin jo. Tää on vika erä. Niin. Sä sanot vikaminuutti. Mä näen tuntuu, että nää erät muuttuu. Tää purku on myös muuttunut tässä pelissä. Kiitos. Ihan tiukka maksi. Kiitos. Siis pääsis silleen vikat 2 minuuttia tästä pelistä. Niin. Ja ekat 2. Mut siis... Joo. Vähän nopea oli. Tämä ekahan ei lasketa. Voi ottaa vaikka toinen. Ne. Ihan vaan niinku testimielessä, että menis tää niin tavallaan tuurille. Niin. Tai mulla koti sieltä. Sitten pitää tehdä silleen, että sinä ei näistä lopputulosta. Vaan niinku, tiiäks ihan vaan niinku... Niin. Niin. Kerrotaan millainen peli tää on. Tää on ihan hyvä peli. Mä tein pieni siitä. Joo. Kannattaa ostaa. Hyvä peli. Kiitos. Tällä kertaa meni koliko heitto näin päin. Kaveri voitti 2 peliä. Nää on ihan sisäkästä ikinä tiedä, nää on vähän tämmösiä nää videopelit. Onnella on niin iso osallisuus näissä, että sitä oikein viitti saa. Lopetetaan peliä. Lähetään reeneihin ja kotiin reenaamaan. Joo. Oli ihan hyvä peli, mutta mä en vielä asti tätä itse. Jossain vaiheessa on noin. Katsotaan, että muut harjoittelee ekaa ja ottaa mua vähän kiinni ja sit mä tuun gameille takas. Päästään niin samalta. Sama. Kiitos kun katselitte videoa ja Jussi me pois sieltä. Kiitos kun katselitte videoa ja... Joo, tuo tulee... Mitä? Tilauslinkki johonkin tohon. Ei tule. Mut joo, siis tätä kiva kun katselitte ja... Laittakaa vaikka kommenttikenttään, että kumman peli oli vakuuttavampaa tällä kertaa. Joo.
Kiitos. Morjesta.